Hyvää huomenta ja tervetuloa joulukalenterin pariin. Tänään on 16. päivä joulukuuta. Ja mä oon saanut vieraaksi tänne Jari Nousiaisen, lähetyssihteeri. Kiitos, oli mukava tulla tänne juttelemaan sinun kanssa. Kiva. Me puhutaan tänään vähän kauneimmista joululauluista, mutta me ekana ajateltiin vähän, että me arvuutellaan Jarin kanssa. Että meillä on tuolla muutama arvoitus ja sitten katsotaan, että kumpi tietää. Vähän pienimuotoinen kisa. Ja sitten voi aloittaa. Ensimmäinen kysymys tulee sieltä näkyviin. Mikä jouluinen koriste ole? No niin, sit voidaan pohtia. Joku joulun, varmaan joulukuusen koriste. Himmeli. No niin, otetaan ensimmäinen vihje meille. Kun ilma liikkuu, liikun minäkin. Sitä mä voisi olla kynttilä. Kynttiläliekkiä voisi lepauttaa, mutta ei se ole se, siis tuo... Voihan se olla joku joulupallokin, kato. Se enkelikello. Enkelikello, okei, otetaan kakkosvihje, minä en ainakaan tiedä vielä. Värini tuo mieleen viljapellon. Mikä sä silloin äsken? Sanoitko se himmeli äsken? Sanoi himmelin. Aika hyvä veikkaus, heti ensimmäinen. Niin, otetaan kolmonen. Nimeni tarkoittaa taivasta. Minä en tiedä, himmeli taivasta. Himmelen. Miten se meni ruotsi? Olisiko se eli sä veikkaat sitä himmeliä? Kyllä. No, mä en tiedä. Mä olen taas Jarille pistettä tätä. No oikein se meni. Himmeli, onneksi olkoon. Jarille yksi kiitos, piste. Kiitos. Näitä hyvin tiesit sitä. Toinen vielä. Otetaan neljätä näitä arvotusta. No okei. Okay. Mikä jouluinen esine olen? Tarvitsisi ottaa taas joku himmeli. Ensimmäinen vihje. Jos minut unohdat, viestisi ei kulje. Jouluinen esine. Ekaan tulee meille puhelin tai kynä tai paperi. No mutta ei se ole jouluinen esine. No ei, mutta siis jos minut unohdat, viestisi ei kulje. Aha, okei, okay, otetaan seuraava. Otetaan, joo. Toisella puolella on liimaa. Kirjekuori. Ei kirjekuori niin, mutta kun se on se kans näin ja siihen pannaan se on se liimapinta. Eihän se ole toisella puolella. Postimerkki. Niin, mutta jouluinen esine. Postimerkkejähän voi olla ihan milloin vaan. Joo, joulupostimerkki. Joulupostimerkki. Venu, katsotaan vaan kolmas vihje. Olen arvokas ja värikäs paperi. Eli se on se postimerkki. Olen arvokas ja värikäs paperinpala. Niin. Eli jouluinen postimerkki. Niin, siellä on näköjään nuo kuvat, jotka tämän vuoden joulupostimerkit on. Jes, hyvin taas, Jari ties. Joo. Kaksi, sitten on kolmas arvoitus. Mikä jouluinen esine ole? Ensimmäinen vihje. Minut voi koota messinkipaloista. On koota messinkipaloista. Olisinkohan sanonut tämän jo äsken. Tunnustaa sille, että ehkä sanoin tämänkin, mutta enpä sano vielä. Minä nyt vähän vielä panttaa. Joo, tätä. Otetaan mäkin lähtin jo ihan ajatuksesta. Otetaan kakkosvihje. Nimeni loppuosa mittaa aikaa. Joo, tämä varmisti kyllä sen, että minä olen sanonut tämän jo, mutta no en tiedä, oottele, että tiedätkö sinä tähän vastauksen. Mitä en tiedä, kun tuo messinkipaloista minua rupesi hämmäämään. Tuo ensimmäinen vihje hämäsi. Otetaan niin, kolmas se on messinkipaloista, ei palloista. No niin, just sen takia. No niin, kolmas vihje. Saan aikaan valoa, lämpöä, liikettä ja kilinää. No siis tämä on nyt se enkelikello, eikö niin? Veikkaan, että on. Enkelikello. Oli se enkelikello. Messinkipaloista, aika vaikee. No niin, se messinki on sitä metallia. No niin, se on noita metallipaloista, niistä olisi enemmän tiennyt. Tämä oli vähän, että hyvä. Sitten katsotaan, mikä se meillä seuraava on. Mikä jouluvirsi? Eli tämä on nyt semmoinen sanamuunnosjuttu. No nyt täytyy olla tarkkana. Olen tarkkana, että pitäisikö sinun pitäisi varmaan tämä tietää. No niin, katsotaan, mikä se tulee. Puurot lojuu tukenanne. Puurot lojuu tukenanne, joo, kyllä niin se lukee. Puurot lojuu tukenanne. Tämä on ainakin aika pitkään. No minä en tiedä, mutta minä nyt kyllä kekkasin heti yhden. Mutta en ole siis varma, onko se joulupuu rakennettu. Voisiko olla? No niin, muuten on. Eli joulupuu... Tästä saat pisteen. Onko näin hyvä? No niin, katsotaan. Varma. Joo. Yes. Yes. Aivan mahtavaa. Kiitos arvottelusta, mutta näytit siltä, että sä voitit. No, kumpikin saa pisteitä, niin se on ihan tärkeä juttu. Vieraana, niin se on kohteliaampi, että voittaa. Mutta hei, puhutaan kauneimmista joululauluista. Okei. Okay. Lähetystyö on ollut siinä mukana jo monta kymmentä vuotta, se on ollut seurakunnalla tapana. Ja tänään aloitetaan siitä, että keräyskohde. Minne se tänä vuonna meni keräyskohde joululaulu, kauneimmista joululaulussa, joulupuoliin sanomassa? Mutta... No, tänä vuonna menee lapsille, ja taisi olla viime vuonnakin lapsille, ympäri maailmaa. Ja voi olla, että se on aikaisempinakin vuosina monena vuonna mennyt, koska lapset on aika hyvä kohde. Tiedetään se, että maailmassa on
lapsilla, toki myös monilla muillakin ihmisillä on paljon puutetta esimerkiksi ruuasta. Ei ole mahdollisuutta koulunkäyntiin, ei ole sitä puhdasta vettä. Voi olla, että maa ei ole turvallinen, missä asuu. Eli tämän suuntaisia asioita pyritään niin kuin parantamaan sitten niillä rahoilla, mitä sitten ihmiset voi lahjoittaa kauneimmissa joululauluissa. Ja tämä on Suomen lähetysseuran kautta, joka on yksi meidän kirkon lähetysjärjestö, niin sen kautta sitten menee nämä avustusvarat eteenpäin. Muistatko, kuinka pitkään tässä ollaan oltu mukana jo? No kyllähän näitä taisi olla juhlavuosi viime vuonna, että 50 kertaa on kauneimmat joululaulut järjestetty. Onko se nyt 51. kerta, tämä, kun niin, näitä lauletaan tänä sitten? Tänä vuonna sitten. No miten tämä liittyy, tämä kolmas adventti, tähän kauneimpiin joululauluihin? No tämä liittyy siihen historiaan, että silloin reilu 50 vuotta sitten ruvettiin miettimään, että olisiko jotain tapahtumaa seurakuntiin yllättäen hiljaisena viikonloppuna, että edellisenä oikeastaan reilu viikko ennen jouluaattoa ja joulua, niin kirkossa ja seurakunnassa on hiljainen päivä ollut se kolmas adventtisunta, että saatko siihen järjestettyä joku tilaisuus. Ja sitten lähdettiin miettimään sitä, että päätettiin, että järjestetään sitten laulutilaisuus ja nimenomaan semmoinen yhteislaulutilaisuus, jossa voitaisiin sitten laulaa tuttuja joululauluja porukalla. Ja nyt ollaan tässä. Kauneimmat joululaulut on Suomen suurin ja ehkä myös suosituin yhteislaulutilaisuus, mitä Suomessa järjestetään. On. Eli huomenna on se 17. päivä, eli silloin on kauneimpia joululauluja täällä meillä. Ja sitten saa tämmöisen vihkosen. Joo. Saa tästä vihkosesta meille jotain? No tällaisia vihkosia on tosiaankin sitten jaossa niissä eri tilaisuuksissa. Ja täältä löytyy sitten ne joululaulut, mitä lauletaan. Täällä on paljon tuttuja joululauluja, mutta aina siinä on vihkoon myös sisällytetty joku uusi laulu. Ja tämän saa sitten tilaisuudesta myös kotiin, että tätä ei tarvitse palauttaa. Että voi vaikka sitten joulun aikaan lauleskella vihkosesta. Ja tässä vihkossa tänä vuonna on sitten täällä takasivulla myös nämä lahjoituskohteista kerrottu ja eri tapoja, miten voi lahjoittaa. Että tänä päivänä on monia tapoja, että voi lahjoittaa nettisivujen kautta ja voi lahjoittaa vaikka puhelimilla, tekstiviestillä tai sitten vaikkapa mobiilepeen kautta. Että se on tehty mahdollisimman helpoksi. Kyllä, ja toki sitten siellä kirkossa eri tilaisuuksissa kerätään kolehteita, missä voi, mihin voi laittaa ihan niin kuin rahaakin. Kyllä. Kolehti kerätään varmaan kaikissa kauneimmissa joululauluissa menee tähän. Kyllä näin on. Ja tähän keräykseen sitten menee täällä Iisalmessa ja hyvin monessa muussakin seurakunnassa sitten nämä tuotot. Milloin meillä Iisalmessa on näitä kauneimpia joululauluja vielä? No tänään lauantaina pääsee vielä runnille. Runnilla on kylpylällä kello 15 kauneimmat joululaulut ja huomenna sunnuntaina on sitten kello 12 Pyhäristin kirkossa ja kello 16 ja 19 sitten Gustav Adolfin kirkossa. Ja oikeastaan voisin vielä mainostaa yhden paikan, nimittäin tämä on APC Marjahaka. Se on tiistaina 19. päivä 6 illalla. Samaan aikaan on PSN APC-asemilla, niin samaan aikaan sitten kauneimmat joululaulutilaisuudet. Esimerkiksi tuolla Pyhäjärvellä ja Kiuruvedellä, Iisalmessa ja Varkaudessa, Kuopiossa, niin siellä lauletaan sitten kauneimpia joululauluja. Eli kaikki aloittaa niin sanotusti yhtä aikaa laulamaan. Kyllä, tämä on aika hieno juttu, että tällainenkin tapa on. Aloitella jouluja ja kauneimpien joululaulujen merkeissä olla siellä APC-asemalla. Ja sitten jotka lomalaiset on, niin ne pääsee myös matkalla pysähtymään sitten laulamaan. Kyllä. Kauneimpia joululauluja. Menkää ihmeessä laulamaan mukaan ja sitten saatte tuo vihkosen, niin saatte kotonakin laulettua. Mutta hei, haluatko kertoa vähän sun omista jouluperinteistä, joulusuunnitelmista? Tässä on muutama yö enää joulu. No kyllähän se oikeastaan joulun kuuluu tietysti se joulukuusi. Kyllä. Se kuuluu ja jouluruuat kuuluu, hyvinkin perinteisiä jouluruokia on. Ja sitten on pyrkinyt aina katsomaan sen joulurauhan julistuksen 12 aikaan, niin se on semmoinen hieno juttu, että siitä oikeastaan alkaa sitten se joulupietto. Ja totta kai sitten se joulun sanoma on myös sitten esillä jouluaikaan, että kyllä niin kun kuuntelen ja joskus myös luen sitten sen jouluevankeliumin. Ja, että ei niin kun unohtu se ydinasia, että minkä merkeissä me sitten joulua vietetään. No mikä sun jouluruoka on, lemppari jouluruoka? Porkkanalaatikko ja joulukinkku. Mä olisin sanonut maksalaatikkoa joulukinkku, mutta maksalaatikkoa syö ja muullonkin. Joo. Mutta onko jotakin erikoisia joulusuunnitelmia tänä vuonna? No ei, tässä kotona
jouluomia. Ihan omassa ei ole mitään sen niin, että jos sitä kävi sittenkin jotakin kauneimpia joululauluja laulamassa ennen joulua ja joissakin taidaan olla itse myös juontamassa niitä. Ja, mutta joulu on tarkoitus kyllä nyt ihan viettää niin kuin rauhallisesti jouluaikaa. Että kyllä, ja nauttia siitä nauttia joulusta. Ja taitaa olla ihan vapaapäiviäkin luvassa siihen. Niin, ei tarvitse töitä tehdä samalla. No joo, että ennättää sitten niin kuin tosiaankin rentoutuvankin ja olemaan sitten perheen kanssa. On, se kuulostaa kivalta. Kiitoksia Jari, kun olit mukana tässä lähetyksessä. Kiitoksia kaikille, että olitte mukana. Muistakaahan mennä sitten niihin joululauluihin. Juuri näin. Laitetaanko me vielä tällainen? Anteeksi, sinne? Kyllä. Meillä on tämmöiset nämä joulukoristeet ja tämähän esittää niin kuin varpunen jouluaamuna. Niin tämä kuvastaa nyt meillä vähän kauneimpia joululauluja. Löytyy muuten tästä vihkosta. Ja numero 24 oli se laulunumero. Joo. Nyt voit laittaa nämä molemmat sinne kuuseen. Jes. Kiitoksia vielä kerran Jarille ja kiitoksia teille. Kiitos, hei hei. Hei hei.